Näin väittäisin, että tekoäly tulee ottamaan isomman ja isomman jalasia ja se pitää vaan hyväksyä, että se tulee sieltä. Sille halus tai ei, niin se tulee joka tapauksessa. Tietysti että jos sen ottaa niin positiivisesti vastaan, niin siinä voi olla mahdollisuuksia sitten, että nämä työpaikat säilyy täällä. Koska se joku tekee jossain sen joka tapauksessa, niin miksei se tehtäisi sitten täällä. Tämä vähän kuin robotiikka oli tuossa 2000-luvun alussa. Nyt on murrosvaihe menossa. Kansallinen tekoälylaki pitäisi saada aikaiseksi. Siellä on EU-asetus olemassa, mutta sen päälle sitten vaikutusarvioinnin jälkeen, että onko tarvetta sellaiselle esimerkiksi, että kun ihminen syöttää tietoja erilaisiin järjestelmiin, että mihin ne menee sitten. Tavallaan siihen vanhaan kolmekantaan pitäisi kyllä palata isoissa kysymyksissä. Oli se sitten eläke tai mikä tahansa muu. Milloin vientivetoiset palkkamallit ja milloin mikäkin. Että siinä on sitten, ei nyt tupoa tarvitse palata, mutta että se kolmikanta olisi siellä. En usko, että 10 vuoteen on juuri muutosta. Mutta tuolla perspektiivillä uskon, että on Venäjän raja on auki. Ja sitten nämä, kenellä on myyntiä Venäjälle, niin sehän tietysti näkyy sitten tuloksentekokykyinen sitä kautta.